Arroz Verdes. Ei vittu Viljami mitä värinää. ESN aiheuttamaa käsien tärinää. Jou DDXD. Räppääminen on niin siisti oikeesti. Mä tunnen itteni ihan niinku oikeesti Jare ja Ville Gallex. Anteeksi, arvon herrasmiehet. Mitä vittua se on se meidän luokan Aspergeri-homo? Halusin vain tiedustella, että teittekö te mahdollisesti meille annetut matematiikan läksyt. Itse tein koko kirjan, mutta yhdestä tehtävästä sain väärän vastauksen, epäilemättä kirjassa virhe. Ei helvetti Magget, mikä friiggi. Läheburgeri meneen ku et se osaa es räpätä XD. Ai räpätä, vai? Kieltämättä musiikkimakuni edustaa ehkä hieman perinteisempää 1700-luvun barokia. Ei vittu, mitä selitystä. Mutta voin minä rap-musiikkiakin yrittää harjoittaa, sikäli kun se teille sopinee. Voi vittu pojat meillä daida olla tässä ihan oikea rap battle taisteltavana. Sano Viljamille että pistää kännykästään jonkun hyvän biitin soimaan. Nyt pärisee, ja kovaa. Korianderi, mua pelottaa. Niin muakin Joni, mut meidän pitää voittaa. Antaa tulla Jonne, aloittakaa te vain, eli Invictus Sandistu Convactis, näin itseäni lainatakseni. Ei vittu Asperger, nyt sä kuolet. Meidän Adidas-lenkkarit puhtaaksi nuolet. Luokan hikke jota kaikki vihaavat. Nyt on se päivä jona susta tarpeeksi saavat. Sun matikka on ehkä 10 tai yli, mut elämäs 0/5. Kuulin kylillä. Ei kavereita eikä pimuja, rummiakaan. Tumputa töisin et unohda kumiakaan. Evin, sosiaaliset taidot puuttuu sulta, mut lämpimän hakkauksen saat silti multa. Kun sut paskaksi hakkaan, ES-tölkiin pakkaan, sytykkeeksi heitän meidän olohuoneen takaan. Jo loppuu uikutus ja kieliopin korjaus, jos luulit et on pahin ohi, alkoi vasta parjaus. Anna palaa, Korianderi, vedä sää seuraavaksi. Hesburger on paska, mäkkäri paras, mutta aikanaan GDAIV karas. Joten turha yrittää jotain psykologisia mielenhallintametodeja. Adress purno bedress. Luulet olevasi viisas, älykkäämpi meitä. Mitäpä jos öisit kasan paska pökäleitä. Evin. ES kourassa, NY lipis päässä. Jonnet voittaa, säässä kuin säässä. Mikä hätänä Hessu, nouseeko hikki pintaan? Et koskaan tule koskemaan ihmisnaisen rintaan. Toi oli hyvä. Mä oon Korianderi, niin kuin se hedelmä. Yritä mitä vaan, oon aina askeleen edellä. Suhteellisen lennokasta läpyskää, 5 hiukkas kiihdytintä 5. Älkää silti nielaisko ennen kuin mulahtaa, sillä seuraavan 3,7 miljoonan kvatrosekunnin aikana tulen räjäyttämään mielenne. Mitä vittua tapahduu, Viljami? Mistä tuo ääni kuuluu? En tiedä, Mage. Soitan tätä musiikkia salaisella silmälaseihini kiinnittämälläni mikrosoittimella, jotta voisin kuunnella silmilläni. Mutta eihän sinulla Asperger ole silmälaseja. Nimenomaan, nyt lähtee. Oon Hessu Hamburger, yhteiskunnan aatelija, luen Dostojevskia. Kuuntelen Mozartia. Ääni yli 256, myöntäkää jonet. Olen Einstein uusi. Kakaroilla ES-tölkit repuissa vain kilisee, itselläni funktioita silmissä kun vilisee. Sanotte ettei naisista mulla ole käsitystä. Maken äidin tapasin just taidenäyttelyssä. Puhuimme Sokrateesta ja sen kiintoisaksi koin. Jälkeenpäin kun häntä pilluun toistuvasti penetroin. Puhun kirjakieltä, käytän koulussakin pukua, antautukaa spurdet, tai mä otan teistä lukua. Vittu homoelädissä on makee tolla lailla. Oot ihan ihmistunteita ja empatiaa vailla. Jos Maken tarinan, niin traagisen, sä tiedät, tajuut varmaan ettei Jonne semmoista siedä. Legendaa kyllä tunnen, sille nauran joka kerta, kun kuvittelen Maken ruumista ja sitä verta. Kaverinne yksin riehui ES-pärinöissä, keuli PV-länsä keskiyöllä lähiöissä. Kun Euroshopperin repauto ajoi ylitsensä,
Ironiassa Jumala ylittikin näin itsensä. Paras ystävänne nytten nukkuu mullan alla, mut sielunsa on hengissä, vaeltaa taivas alla. Williamia aina öisin pelottaen vaanii, haamunsa kun ovesta makuuhuoneeseensa keulii. Helvetti Burger, mistä tiedät tämän kaiken? Paljastanut ole tiedon erittäin salaisen. Minulla on lähteeni, aivan kuten teillä. Ilmaisuten vain sitä ole elkeillä. Parasta paita, tai teidät kaikki murhaan. Totuushan on se, että Make kuoli turhaan. Nämä vuodot yksi teistä valheessa eli, sillä juuri minä, olen Williamin veli. Mitä? Viljami, pitääkö tämä paikkaansa? Kyllä,